Strawberry Girl, Blackmore's Night. Joskus musiikkikappaleiden ja sitten keskusteluaiheiden välillä on mukava kehittää tämmöisiä aasinsiltoja, mutta tuo äskeisen rauhallisen menon jälkeen niin en keksi kyllä minkäänlaista aasinsiltaa, kun ruvetaan puhumaan freeride-kelkkailusta. Kälviala on tämmöinen ryhmä, joka tätä freeride-kelkkailua harrastaa. Heistä kaksi on täällä studiossa, Samuli Rahkola ja Michael Hakola. Tervetuloa. Kiitos. No, pakko kysyä tähän alkuun se kysymys, jota ehkä moni kuunteleekin tuolla nyt mietiskelee, että mitä se freeride-kelkkailu oikein on? Tuota justi mietittiin tuossa autossa, että miten tuo oikein sanoisi. Laaja käsite. Kävikö? Kävikö? Hyvä. Sehän oli hieno. Nyt saatiin. Varmasti meni ainakin paskaa. Tiedätkö mitä kävi?